Usted aún quiere. ¡Yo! ¿Cómo te llamas? No estamos tan. ¡Yo me! ¡Me tane que me estuvo suelto, ma pico de lisa! ¡Yo! ¡Yo te llamo tan con la luta con si gratis que la hostiliza! ¡Yo! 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 Koska muusikantti on rankkaa ja vaatimaa, harvoin saa nukkua ja sitäkin harvemmin. Niin pyytäisin apua, että seuraavassa kappaleessa apu on helppoa ja mukavaa, sekä varsin nopea antaa, vaan vain housun ja pistetään kaikki. It's all a Pokemon! It's all a Pokemon! It's all a Pokemon! It's all a Pokemon! Takana jo sama sana. It's all about the money. It's all about the money. Tää tulee menemään hyvin. Aika oikein. Ootteks te valmiit? Jaa! Eläni jaksaa! Antti mennä nyt. Pieniksi varoituksen sanoa sille polttarin porukalle. Kannattaa aina muistaa, että naimisiin menossa on ensimmäinen askel kohti avioeroa. Jari laskee sitä. Leikka työläisen puhetta. Arvon rumpalimme saa nyt kunnian laskea sitä.